Hei Sankona. Kattokaa kuka tuot tulee. Markus Heinänen. Saatte... Saatte heti saman tien haastattelun. Tää striimi. Testaa. Mitä hei te tyypit? Mitä? Nyt teillä on sauma. Kysykää Markukselta ihan mitä tahansa. Täysin randomi haastattelu. No mitä, sulla on taas live menossa vai? No mä testaan tätä striimin vitsin juttua. Ja vähän vaikeeta saada toimia. Tämä toimii. Hirveen. No tosi hyvin. Mitäs nää tyypit? Ei, ne. Mitäs te? Joo. Sä pienestä pikkunesta. Aha, nää rupee kovistelemaan. Joo. Kisasuunnitelmia. Sitten kun tässä pääsee kuntoon. Joku sanoi, että sulla on loukkaantumisia ollut niin kuin sinäkin. Oon. Onko mennyt ohi jo? On mennyt aika hyvin ohi. Että... Kun tässä pääsee kuntoon, niin sitten voidaan alkaa miettiä. SMI. Siellä olisi tarjolla... Villakoira rupesi vielä räyhä. Iso villakoira vielä. Tuo on liian iso. Niin. Joo, sitten kun pääsee kuntoon, niin oikeasti voi alkaa miettimään sitä. Miten sulla kaikkea meni? Kaiken näköistä. No sitten niin ihan kaiken. Tuli rintaa ja ojentoja, se täytyy vähän osumaan. Ei mitään vakavaa loppuna sitten. Sitten tuli tota umpitsoli piti leikata ja sitten haavat tulehtu siinä. No niin, mä tiedän. Siinä meni sitten siinä vaiheessa. Sulla on aina toi, kun sulla menee joku, sä menet leikkurille, sulla tulehtu joku paikka. Eikö sun käynyt kaikkea tie? Markuksa kävi ihan simppeli moottoripyöräaksidentti pienessä vauhdissa, mutta sitten sen jälkeen vasta alkoi kuseen homma. Miten siinä kävi? Sairaalabakteeri vai mikä? Ei, kun siis siihen tuli semmoinen ruhjevamma siis silloin. Joo. Siinä jäi niinku puristuksia asfaltin ja pyörän rungon väliin. Siinä niinku tuli semmoinen hirveä niinku hemato sisäinen tota verenvuoto ja sitten muodostui taas semmoista siis järjetön paine. Lääkäri sitten pari päivää edes kun amputoidun jalan sitten. Ja piti auki sitä haavaa ikuisuuden. No mä olin se 3,5 viikkoa siellä sairaalassa, niin se oli 2,5 viikkoa siellä ainakin auki. Hyi satana. Ja sitä pohkeesta tuli iso. No siis kalvot auki. No joo, siis olisit nähnyt silloin, kun se meni sinne sairaalaan. Kato, sehän tihku niinku läpi semmoista niinku kudosnestettä ja verta. Hyi. Ihosta. Se oli sellainen... Eikä mä menin tuon Marian sairaalaan. Niin kuin suoraan sitä. Sano vaan, että joo, ota kepit ja puranaa. Noin, noin. Joo, kunnon arvauskeskuksen neuvot. Joo. Menin päivään päästä, kun tulin lääkärissä, kun tulin ampuneessa. Ihan hyvä, kun tulit ajoissa. Eikö se tehty ihosiirtoja vai mitä se? Joo, siitä tuli. Ensin tehtiin tuohon tähden ulkopuolella semmonen yksi pikku haava. Joo. Se ei riittänyt, niin tehdä tuolta. Tuolta vielä halki, jos sit saatiin kaikki nuo tyytymäkakut sieltä pois. Sitten oli pari leikkausta, että poltettiin ja ommeltiin haavoja kiinni, kun ei tahtonut oikein verenvuoto loppuun siinä. Niin viimeisenä otettiin sitten tuosta reidestä pari suivaletta ihoa ja otettiin sitten tuonne suojaamaan sitä uutta haavaa. Ei se mitään, pohjat toimii oikein hyvin ja se on ihan yhtä vahva kuin toinenkin. Ja liha ei mennyt ollenkaan. Että lääkäri vaan sanoi, että hyvä nyt kun oli kerrankin lihaa, niin ei mennyt luita poikki. Niin joo, hermo pysyi kasassa. Joo, ei siellä, mutta ainoa mikä siellä varas oli niin toisen leikkauksen jälkeen, niin kun tuo mennä oikein käsi. Miten? En mä tiedä, miten olen tehnyt. Niin... Siinä meni puoli vuotta, että sai maitopurkki nostettua sillä. Oi juma, joku hermohässäkki. Joo, siitä nyt aikaa joo, mutta on tästä kaiken näköistä ollut. Siellä oli jotain hermorotavaurioita, mikä kävi katsomassa tuolla Ortonissa silloin. Yksi oli kokonaan poikki ja toisesta hermosta oli tosi huono kontakti siinä. Ja sitten meni umpisuoli, sekin tulehtu. Ja joo, sekin tulehtu sitten. Umpisuoli tulehtu ja sitten haava tulehtu. Pitäisikö sulla tämän ihmisen tulehdusmies? Pitäis varmaan sieltä tulehduskipulääkkeet ympäri. Niin. Sponsorointi, ei muuta kuin niin. Orioni vaan ja tulehduskipulääkkeiden sponssi. Kortisonimies. Olisi parempi kysyä, että tulehdukset poistuu.
Niin. No tähän joskus sattuu, ei se voi mitään. No ei, rapatessa roiskuu. Tei, sitten itses kuntoon ja lavalle. Vaikka sinne mitään järkeä olekaan se kisaamissa, mutta... No ei, hän koskaan ole. Tyhmää hommaahan se on. Nää huutaa yhteistreeniä täällä. Mikko Konna haluat, me redetaan kimpassa. Joo. Mitä me tehtäis? Mennään me taas kyykkään vapaalla. Sähän vedät sen harniskalla aina. Joo, tällä hetkellä nyt on, täytyy taas niinku ootella hetken aikaa, että pääsee tuossa niinku treenikuntoon kunnolla. Joo. Niin piti vielä lähteä, että se on vielä vähän semmoista niinku... Sano sit koot, niin mennään nykimään. Joo, jotakin. Pari viikkoa ainakin. Niin. Rykästään joku setti siihen. Tai sitten joku, mikä sulla on joku heikkossa ja kuitenkin on jossakin, niin tehdään sit. Niin, jos joka puolella on heikkoksi, mitä siihen on? Tätä on se kaikista heikoin heikkous. Ettei ne mennä käpäliareenaan ensimmäisenä. No ei mennä, joo. Varmaan ne vai tureenet varmaan sitten. Kyllä ne taitaa olla niinku se yksi heikoin osa-alue. Mennään kyykkimään. Niin. Keksitään jotakin ilkeät. Joo. Lähes sä kaverit, joka jatkaa, mä menen salille tekee rinnan nyt kyllä, sen joo, mitä no, sille voi tehdä. Joo, mä skippasin rinnan, mä aamulla kävin tuon selän tekemässä, mutta huomenna on sitten alas kelat sitten. Mä yritän mennä tekemään vähän jotakin epämääräistä. Mitä sillä nyt pystyy tekemään? Pystyy, joo, mutta... Onko se ehjä? Ei se kestä oikein punnertaa, se joka sattuu niin. Tai siis kai se kestäisi punnertaa, mutta en mä usko, että se sattuu. Niin. Kiristää, niin vähän väärin, vähän tuntuu, että... Niin, eihän se sitten kannattaa. Laukee jotakin. Mutta nämä kaverit, niin. Senkin rähinä rukkaset, kun se rupesi sitten huutamaan villakoiralle, niin. Oli niin uhkaava. Oli tosi uhkaavan näköinen. Katto väärällä tapaa, niin, häntä heilahti väärään suuntaan, niin heti ruvetaan kovistaa. Saman tien tulee turpaa, niin, mitä hän sanoi, ei kun mä heilutin häntä vaan, oli turpa kiinni. Koirista ei ikinä tiedä. Ei sitä tiedä, parempi ottaa varman päälle. Niin. Mä hyppään Alepa-filarin selkää poljen salille. Mä ostin sen kesäksi 30 euroa. Joo, joo. Ei niissä mitään jousia, että perse kiperä tuota tulee, mutta... Mulle chaseaa hirveellä vaan. Saatana, että puutuu reidet toi pisara, kun vetää fillarilla. Tuot kampista tänne, tonne. Ihan hapoilla paikka. Joo, mä oon nyt kanssa käynyt fillaria tossa salilla. Kyllä se... Jalat ihan pumpis, kun menee tuolta. Joo. Toivotonta. Onks täs minkälaiset vaihteet tuossa sitten? Kolme. Kolme. Ei ykkösellä pääse mihinkään, kolmonen on ihan saatanan raskas. Joo. No ne mummo vaihteet. Se tietysti ehkä vähän tajottaa sitä, että... Joo. Työkätsy menee 5 minuuttia tosta tonne. Se on ihan näppärää. Lähes sää viemään nää marakatit nyt tohon vielä, kun näyttää tota kaverilla olevan vähän niinku... Kylmäkö tuolla on? Mitä se tärisi? Ei, kun tärryttää muuten vaan. Mä ajattelin, että se on jäessä jo. Ei, tällä kertaa. Vaan ne nyt komeita kyllä. No. 8 vuotta ja molemmilla ikää nyt suurin piirtein. No niin, elää vielä vähän, melkein tupla. Kympin päällähän noin menee. Niin, no. Tossa oli kaverilla semmonen pitbull. Se oli 14 vuotta. Mielestäni aika kauan kuitenkin. No se on ihan hirveästi jalostettu. Että sillähän ne kuolee. Tanskan dokki taisi olla joku Dobermanin 7 vuotta ja henki pois. Ne on tosi lyhyt ikäsi. Tosi lyhyt ikäsi. Hei, minä pistän striimin kiinni ja lähden. Tää meni tämmöisen, kun Markus tuli, niin mä en mennä tämän monologia ollenkaan. Tää saatiin päivitys, sitä on kyselty. No niin oikein. Pistetään YouTubeen, niin tota... Näytä nyt hauis, kun sulla sitä on kuitenkin siellä. Näytä pitää toinen ainakin näyttää tähän väliin. Se on vieläkin yli 50 senttiä kuin. No niin, no siellä se on. Sen verran aina pitää olla. 50 kylmänä ja koiran lenkillä. Niin. Sä pumppasin kuitenkin tullessa, näit, että mä tuun tuosta. Joo, mä näin tuon kulman takaa. Hei, palataan. Katsotaan reeniä sitten kerran. Hyvä. Okei. Moro. Semmosta välillä. Et extempore. Näitä näkee näitä podareita täällä Helsingissä. Milloin missäkin. Niin tota, nyt me hyppää fillarin selkään. Hän tekee rintaa. Muistakaa huomenna. 9.00 aamulla mä teen striimin autosta ja sitten 17.00 keskiviikkona on kuvetaa Twitchissä. Sinne kannattaa tulla. Tilakkaa kanavaa ja pyytäkää kaveritakin tilaan, koska mun pinna on hyvin lyhyt Twitchin osalta. Jos ei tule tarpeeksi katsoja, mä lähden täältä helvettiin. Mä oon niin julma jätkä. Mä en jaksa turhalle seinälle puhua. Tuolla on fillareita. Pääsen nostaa ottaa asemalla. Kiitoksia, näkemiin.